Mulla tässä sohvalla eduskunnassa vieressäni kansanedustaja Kari Tolvanen, olet poliisikansanedustaja. Mä oon sua aikaisemminkin haastatellut, mutta nyt asia koskisi turvallisuuspolitiikkaa kunnissa. Nyt kun kuntavaalit on lähestymässä, niin kiinnostaa toi kansallinen turvallisuus kaupungissa. Ja kokoomushan ansiokkaasti ajoi nyt poliiseille lisää määrärahaa, ja siitä osan potista sai myöskin sitten paikallispoliisi. Mikä olisi sun nähdäksesi paras tapa käyttää tämä raha? No, tällä hetkellä suurimmassa vaikeuksissa on tämmöinen ihan päivittäistoiminta. Puhutaan siis tuommoista partiotoimista kentällä. Sekä semmoinen päivittäisrikostutkinta, kun sulta viedään polkupyörä tai auto. Niihin tarvitaan nyt lisää rahaa. Ja sitten täytyy muistaa, että kuntavaaleissa pystyy vaikuttamaan todella, todella paljon siihen arjen turvallisuuteen. Se on harhainen käsitys, että se on vaan valtion asia.